No, onko sun se ääni vielä tällä? Tässä on tää kirja, minkä sä pöysit. Vielä yks, vielä kaks. Kesämulli, Coca-Cola ite nyt palkitsee. Titanin popetit käytöstavoille. Tuot, terveeks teille kaikille sille? Mitä skäbä, mitä läski? Hajin ja soppan parsat, soppan vähintä huha ja hunti. Vähintä hunti. Selviän, jos uskon vaan. Ape on homo. Vielä yhden vuoden mä pizzaa tahkon, sit perustaa lanit. Fart, Karibia, Lawrence, Karibia. Vuodesta toiseen ne haluu.